Asuinhuoneiston sähköasennusten sijoituspiirustus. Eli aiemmalla videolla mä tein tämmöiset aloitustoimenpiteet tähän kerrostalohuoneistoon, sitten että saatiin tämä 2D-pohja tähän ja sitten myös 3D ja tämmöinen 2D-suunnittelunäkymä tänne näin. Ja nyt tästä oikeastaan jatketaan tätä piirtämistä, niin me tarvitaan tähän ensin niitä pistorasioita ja muita tuotteita, ja mun YouTube-kanavalta löytyy paljon semmosia videoita, missä mä näytän, miten niitä tuotemalleja tehdään, niin sieltä voi lähteä katselemaan, miten ne syntyy. Ja nyt tuossa viime vuoden aikana, lukuvuoden aikana tehtiin tämmönen yksi insinöörityö, missä rakennettiin tuotetietokanta urakkalaskentaa ajatellen, ja nyt mä ajattelin, että mä tässä lähden sitä käyttämään sit mallina, niin otetaan sekin haltuun ja nähdään, että mitä, millainen se on. Ja eli en lähde nyt tekemään niitä tuotemalleja, niistä löytyy videoita, että miten ne tehdään, vaan mä tuon tänne tuotemalleja. Eli mä menen tänne symbolitoimintoihin ja täältä projektin tuotemallit ja positiot, ja sitä kautta sitten lisään tänne tuotemalleja. Eli tämä on se perusnäkymä, mistä voisi tietysti lähteä niitä luomaan, mutta mä voin täältä tuotemallien hallinnan kautta myös tuoda. Valitse toinen projekti ja sitten noin toi. No niin, siinä on. Eli tässä mulla on nämä tuotteet ja lisää projektiin. Siitä ne tulee sitten meille tähän projektiin. Näette tuosta tuon rakenteenkin samalla. Ja eli menen tänne takaisin. Niin tässä ne nyt sitten on ne tuotteet, mitä on tuotu, ja 124 kappaletta. Ja sitten kun mennään takaisin tänne, niin tästä nähdään, että mitä tänne syntyy. Eli aika kattavasti eri asennustavalle löytyy nyt sitten tuotetta tosta. Sitten mä voin tämän sulkea ja tosta voin laittaa ton kohdan kuin tuotemallit. Ja täältä löytyy nyt sitten valmiiksi näitä tuotteita, vaikka kuinka paljon. Ja tästä kun nyt lähtee malliksi tekemään, niin mä voin nyt näyttää sen, että samaan aikaan tehdään 2D ja 3D, niin tuosta voi sopivan kulman ottaa, missä haluaa katsoa, niin se ilmestyy. Mietin, että mihin. Laitetaan nyt vaikka tuohon oven pieleen semmoinen niin sanottu siivouspistoras. Ja tosin tuolla vaatekaappisijoituksella se ei ole kauhean käytännöllinen, niin laitetaan vaikka tuohon eka pistorasia, niin nähdään, miten se sitten menee 2D:ssä ja 3D:ssä. Eli nyt pääsee tosi toimiin uusi tuotetietokanta, ja mennään täältä pistorasiat valikkoon ja sieltä uppo. Ja tää on nyt sitten levyseinä. Näissä on se ero, että siellä on eri tarvikkeet sitten, jos on semmoinen valmis seinä, joka on tehty elementtinä tehtaalla, niin täältä voidaan ottaa sitten perus asuinhuoneen kaksosainen pistorasia, joka on 20 senttiä hiiren oikeeta, ja luo uusi laite tuotemallista ja sijoita sen symboli. F8 voidaan pyöräytellä tätä, ja sitten voidaan täältä valita tämmönen kuin lähimpiste snap päälle, ja sitten tuohon siihen kohtaan, että se ovi ei jää niin kuin oven taakse, niin nyt kun tuossa on toi snappi, niin nyt tää on oikea etäisyydellä, painan vasenta ja oikeeta. Ja täältä voi painetaan eskiin, ja täältä voidaan käydä katsoa, että se sijoittui sinne oikein. Eli se on 20 sentissä ja se ei ole irti tuosta seinästä. Ja voin tässä samalla vähän näyttää
tuotemallia. Eli voidaan mennä tuosta vasenta ja oikeeta ja mennään tuotemalliominaisuuksiin. Niin tää on, niin kuin tuossa näitte ton nimen, niin se on nimetty tällä tavalla ja sitten siinä on tehty kansiorakenne. Ja sitten kun mennään tuotetietoihin, niin täällä on ne tuotteet, mitä on niin kuin sitten tuossa sähköurakkalaskennassa pakettirekisterissä. Eli tämä on tehty sen mukaisesti, mitä ne on. Ja nämä on tuolla impressivolla tehty, niin kuin näette tuosta kuvasta. Ja sitten täällä on lisätiedoissa, että sitten kun tästä tehdään määrälaskenta myöhemmin, niin täällä on paketin nimi, sitten täällä on pakettinumero, asennustapa ja tämmöiset asiat löytyy. Eli pystytään tekemään näppärästi sitten Exceli, jossa viedään nämä sitten suoraan sinne tarjontalaskentaohjelmaan laskettavaksi. Mutta tämän näköinen tietokantahomma tässä on taustalla, mitä mä käytän nyt malliksi tässä demossa. Okei. No, jos puhutaan makuuhuoneesta, niin näissä makuuhuoneissahan meillä on erilaisia ohjeita ja määräyksiä ja säädöksiä ja niin poispäin. Ja pistorasioihin liittyen meillä on semmoinen rakennusalan yleiset laatuvaatimukset RYL. Ja siellä käsitellään sitä, että paljonko pistorasioita. Ja talotekniikka RYLissä on sanottu, että sitten jokaista seinäviivan 3 metriä kohden pistorasia. Ja tämmöinen makuuhuone on tyypillisesti noin 3x3 metriä, eli tuo 10 neliöinen, niin se tarkoittaa, että joka seinällä olisi pistorasia. Ja sitten tarvittaessa laitetaan niitä tiheämmin, jos jotain kynnyskohtia ja muuta, ettei tarvi jatkojohtoa vetää kynnyksen yli, ja sitten yleensä johonkin kohtaan laitetaan kaksosaset, eli tähän tulee käytännössä 5 pistorasiaa. Ja sen 3 metrin jutun kattoo tästä, niin laitetaan tuommoinen toinen samanlainen, eli tähän kevyt seinään ja tuolla samalla. Ja tässä näyttäisi siltä, että aika lailla 3 metriä tulee tuonne lukemaksi, näette. Mä laitan tähän väliseinään tämän. Ja tässä kohtaa on kivempi laittaa se tähän väliseinään, niin sitten ei tarvi ulkoseinää sitä tehdä. Eli jos mahdollista, niin väliseinään. Taas näitte ton snapin. Otetaan tuosta toi kulma. No painetaan eskiin. Ja niin se tuli tohon. Niin helpompi noin väliseinät kuin ulkoseinät. Toki me ei koskaan voida välttää täysin. Eli tänne tulee nyt pistorasia. Ja silloinhan se tulee. Se ei tule tähän levyseinäpaketista. Vaan se tulee tästä valmisseinäpaketista. Ja tuolta samanlainen. Tässä on se ero, että silloin kun se on valmis seinä paketin alla, niin silloin tässä ei tule mukana koerasioita ja nysiä, koska ne on jo sitten tuolla tehtaalla, missä elementtiseinä on tehty, niin asennettu. Sitten laitetaan tänne semmoinen tohon nurkkaan. Ja taas katsotaan tuota etäisyyttä, niin tästä ei tule ihan 3 metriä. Että tässä voi nyt miettiä, että laittaako sen tähän vai tähän seinälle. Mutta mä nyt laitan tähän, niin se menee näppärästi. Ja sitten tuohon, tähän ikkunan kohdalle, niin siinä voidaan varautua siihen, että siinä on patteri, niin ei kannata ihan suoraan laittaa siihen. Niin mä laitan tähän sitten semmoisen nipun noita rasioita. Ja mä teen sitten siihen semmoisen paketin, missä on noin antenni ja datarasiat ja muut. Ja laitetaan ne tuohon tuosta ensin pistorasia tähän. Ja mä haluan tehdä semmoisen paketin, missä on niitä useampi rasia samassa nipussa. Niin mainitaan tuosta eski, otetaan toi kuvakulma tuosta, niin näette mitä mä tarkoitan. Eli tuossa kun ollaan ikkunan alla. Siinä on itse asiassa tuonne matala ikkuna vielä. Niin
tehdään paketti, ja nyt kun mä otan tommosen toisen, niin mun kannattaa ottaa semmonen yksi työkalu tähän ruudulle, mikä helpottaa sit sijoittamista. Se löytyy täältä, kun mennään tänne värittömälle alueelle, ja otetaan tosta toi layout, ja valitaan täältä semmonen kuin symbolien sijoitustoiminnot tosta. Niin tämän avulla sitten päästään tekemään semmosia paketteja. Taas se hyppäsi tonne toiselle ruudulle, mutta napataan se sieltä. Noin, tosta vähän säädetään tota kokoa. Ja vaikka tohon. Niin täällä on tämmönen toiminto, minkä nimi on viereen sijoitus. Ja tässä kannattaa aina ekalla kerralla katsoa, että toi aseta viereen haun etäisyydet. Laitetaan molempiin toi 250. Ja sitten tässä voi tehdä tämmöisen, että lisää symboli automaattisesti 3D-kojen ryhmään sijoittaessa viereen. Niin se tekee semmoisen paketin. Mä voin nyt näyttää, mitä se tekee ilman ja mitä se tekee ton kanssa. Eli painetaan OK ja sitten lisätään tonne tommonen samanlainen tämmönen, joka on menossa valmis seinään. Eli tää kuva aktiiviseksi, sitten hiire oikeeta ja sijoita sen symboli. Ja painetaan toi nappi muuten, otetaan se tosta ruudulle kellumaan tän. Tästä painetaan vasenta ja raahataan se tohon ja tosta sen saa päälle. Niin se tulee tohon. Niin nyt nähdään, että se ei tehnyt sitä kojeryhmähommaa. Eli jos siihen laittaa sen rastin ruutuun, että kojeryhmä, niin otetaan se eskiit ja anduuta, niin näette sen eron tästä ja vielä anduuta tosta luo 3D-ryhmä noin ja sitten uudestaan hiire oikeeta. Niin nyt sen pitäisi sijoittua tuohon viereen. Näin. Eli tätä kannattaa tässä käyttää. Ja sitten otetaan seuraavaksi tuohon antenni ja yleiskaapelointi. Eli eskiä ja katsotaan täältä. Pienennetään tämä pistorasi, että mennään tuonne telepuolelle ja antenni. Uppo. Ja täällä ei näköjään oo jostain syystä tehtynä sitä kevytseinäversiota. Eikö siis anteeksi valmisseinäversiota. Siinä on virhe, onko yleiskaapeloinnista tehty. Sieltä puuttuu. Mielenkiintoista, mikä bugi tässä on. Tämän pitäisi siis olla valmis seinä, niin sitten siinä ei tule koirasia ja muuta. Mutta luo uusi laite. Ja nytten mä haluan korostaa tässä 2D-kuvassakin sitä, että ne ei ole ihan saman peitelevyn alla. Niin mä käyn hetkellisesti vaihtaa tuon viereen sijoituksen mitan 300. Noin. Ja sitten mä käyn palauttaa sen takaisin 850. Noin, ja sitten mä otan tuohon tuon yleiskaapeloinnin, luo uusi laite tuotemallista ja sijoita sen symboli. Näin. Nyt se teki nätisti tuota kojeryhmää tuolla. Ja tuossa on vähän isompi, tuossa on käytännössä tupla rako tässä näin. Mutta mä haluan, että se näkyy myös 3D:ssä, niin mä otan silloin tosta kiinni ja itse asiassa mä voin katsoa tästäkin, niin montaks naksuu. Siinä on niinku 1, 2, 3 naksuu vaikka. Eskiä, sit tosta 1, 2, 3, noin. Niin nyt nähdään, että se on eri peitelevyn alla. Standardihan sanoi noin ohjeet sitä, että jos tästä kuoret poistamalla jää jännitteisiä osia näkyville, niin silloin ne ei saa olla saman peitelevyn alla noiden tietoliikennerasioiden kanssa, mutta käytännössä aika monet markkinoilla olevat pistorasiat on sellaisia, että niissä ei ole tätä. Ne on hyvin suojattuja, vaikka tuo kuori on poiskin.
Mutta tälleen mä teen sen niinku varman päälle. Ja sitten meillä on olemassa tuotteet tuohon väliin, jolla saadaan niinku joko ne suoraan toisiinsa kiinni tai pienellä välillä tai niin poispäin. Niitä on kolme eri variaatiota semmoista välikappaleista. Noin. Mutta tuossa on tuommoinen paketti ja periaatteessa mä voin siirtää noit vieläkin lähemmäksi tuohon. Ja nyt tässä voi miettiä, että miltä tämä näyttää. 2D näyttää, että ne on tosi lähellä. Mitäs tässä 3D-maailmassa? Niin tämä on silleenkin hyvä, kun tässä katsotaan näitä samaan aikaan. Niin näähän palvelee vaikka tietokonetta, joka on tuossa. Niin toihan voi hyvin olla tuo sängyn päädyssä. Et tässä ne näyttää olevan lähekkäin, mutta sitten todellisuudessa ne ei ole niinkään lähekkäin. Niin tuo on hyvä toi 3D-maailma tuossa. No siinä olisi niinku toi pistorasiapuoli olisi aika lailla kunnossa tämän huoneen osalta. Ehkä tolleen, kun mä tein ton paketin, niin on hyvä näyttää, että miten sitä sitten tehdään muihin huoneisiin. Niin sehän menee niinku kopioimalla. Ja jos tässä se nyt tulisi tohon kohtaan, niin se menee niin, että ei kannata koko ajan tehdä uudestaan, vaan tuossa vaan vasenta ja tuossa vasenta, että noin 2D ja 3D tulee kaikki valituksi. Sitten voidaan painaa Ctrl-C ja tuosta keskeltä seinältä niin valitaan tuosta hiiren vasemmalla, niin se oli kohdistuspiste. Nyt nämä on niinku leikepöydällä tuolla kohdistuspisteellä ja sitten Ctrl-V:llä mä voin käydä liittää sen tähän ja tässä kulma haetaan vasta sitten sen liittämisen jälkeen. Eli tossa nyt laitetaan vaikka tossa vasenta. Tää koko ei muutu, niin se voidaan hiiren oikealle hyväksyä. Ja tossa vasenta. Niin sit se hyväksyy ton kulman. No siirretäänpäs näitä vähän tossa vasenta oikeeta. Siirrä tässä vasenta ja laitetaan vaikka tohon. Ja nyt tässä 3D-mallissa, niin miksi mulla puuttuu muuten toi yksi 3D-pistorasia. Nyt se on muuten kadottanut tämän näiden sijoituksen. Eli tässä mä voin nyt tehdä kylmästi niin, että siirretään tohon toi. Tää ei seurannut nyt mukana jostain syystä tää 3D-sijoitus. Niin nyt mä saan ne tällä kyllä sitten siirrettyä manuaalisestikin. Kynä on ennen kyllä seurannut mukana, että mä en tiedä miksi tässä tapahtui nyt näin. Vai käviks mulla äsken käpy tossa, kun mä siirsin näitä. Painetaan tallennaa ja käydään undoilla katsomassa, etteikö mä siinä jonkun mokaan siinä siirrossa. Tein, joo. Siinä se tapahtui se moka. Joo. No, mutta joka tapauksessa, kun näitä siirtelee, niin tämä siirto tallentuu tänne merkkiin, eli tuosta vasenta ja sitten ominaisuudet, niin tuolla näkyy toi 3D-siirtymä, niin se on tallentuneena tähän merkin sisälle, niin se osaa tulla oikeaan kohtaan, eli tuolla sitten taas näyttää tilanne ihan hyvältä. Noin. Tolla tavalla, mutta tuo oli vaan se kopiointi, eli kyllä se seuraa mukana toi 2D ja 3D-puoli tossa. Ja edelleenkin Ctrl-V:llä, niin tämän pystyy käydä sitten liittämässä seuraavaan tilaan. Niin ei tarvitse koko ajan rakentaa tota uudestaan. Siinä vaan pitää muistaa, että onko se nyt se väliseinä vai valmis seinä sitten, mitä käytetään. Seuraavaksi tulee valaistus tähän makuuhuoneeseen. Ja sitä varten me tarvitaan tieto siitä, että mikä on korkeus. Korkeuden voi katsoa esimerkiksi leikkauskuvasta tai sitten mittaamalla mallista. Ja täällä on mittaustyökalu täällä mallissa ja voidaan testata, että osaako se mitata. Jos ei, niin katsotaan leikkauskuvaa. Eli shifti ja hiiren oikeeta. Täällä on mittanauha. Voidaan valita se tosta ja sitten tosta nurkasta.
tänne ja nähdään, että tämä ainakin nyt näyttää ihan mitä sattuu. Eli tämä ei ainakaan ole kauhean käyttökelpoinen tässä tyylissä. Tätä taas pakotus pois ja lähimpiste snapi pois. Shifti hiire oikein tämä mittanauha uudestaan ja tuosta nurkasta tohon niin nolla. Eli tämä on vähän tämän mitan käyttäminen niin kyseenalaista tässä. Niin mennään varmuuden vuoksi tekemään se mittaus sitten tuolta leikkauskuvasta. Eli meillä oli siellä projektin kansiossa oli toi leikkaus ja voidaan se tuosta avata tänne ohjelmaan tolleen vaikka raahaamalla, tapoja on monia. Ja täältä nähdään toi kerrosten välinen korkeus, niin valmiista lattiapinnasta valmiiseen lattiapintaan on 3 metriä, mutta sitten voidaan tästä katsoa shiftillä, laskee etäisyys, niin tosta vasenta ja onkohan tämä nyt hyvä huone tähän mittaukseen, laitetaan pakotus päälle ja tosta, niin se on niinku 2559, otetaan vielä joku toinen kohta. Tosta hiire oikein muistaa mitä tehtiin viimeksi, eli se kysyy alkupistettä ja otetaan tosta tohon 2570 ja näköjään tässä on vähän heittoa, niin otetaan useampi tosta tohon 2570 ja 2570 näyttää olevan semmonen yleinen tossa, niin mennään takaisin tänne asennuspiirustukseen ja sitten sijoitetaan valaisin ja voidaan noisiksi aikaa tuosta pienentää ja se on sisävalaisin ja tämä on valopiste rasialla. Itse asiassa kun nämä on muuten, jos tässä tehdään ontelolaatoilla, niin silloin se ei ole tuolla rasialla, vaan se on pelkkä valopiste. Ja sitten otetaan täältä valaisin pistorasia ja luodaan tuotemalli ja sijoitetaan se kuva. Eli viereen sijoitus pois päältä. F8 pyöräytetään niin, että toi pistorasia on tuonne ylöspäin. Ja sitten tästä halutaan se keskelle huonetta. Niin nyt toi voi vähän häiritä tuossa toi IFC-malli, niin piilotetaan se hetkeksi tuolta viitekuvat ja painetaan tuosta vasenta, niin taas uudestaan. Niin helpompi sijoittaa se tähän, eli pisteosoituksista suorakaiteen keskelle ja meillä on toi päätepiste, niin tuossa vasenta ja tuossa vasenta. Ja nyt toi kulma, se on nolla, niin se voidaan hiire oikealla hyväksyä ja se tuli siihen eskiä. Ja 3D:ssäkin niin se tuli nyt sitten tonne ylös tuohon noin. Siinä ei ole kattopintaa meillä nyt nähtävillä, niin me ei nähdä sitä siinä. Sitten toi tarvii kytkimen. Pienennetään taas näitä, mennään kytkimet ja uppoja. Toi on levyseinä ja jos tehdään tämmönen perusversio, niin sehän on vaan toi ykköskytkin. Ja katsotaas mistä mä löydän perus ykköskytkimen tosta hiiren oikeeta ja lisätään se kuva. F8 pyöräytetään ja nyt laitetaan hetkellisesti toi lähimpiste snap, niin saadaan tää kytkin tohon sopivalle kohdalle. Noin. Se on siinä. Sitten eskiä ja toi kytkimen osalta niin toi IP-luokka kannattaa sammuttaa. Mutta siinä on nyt se tilanne, että se kannattaa tehdä lopuksi. Että tässä voi valita kaikki kytkimet kerrallaan ja sitten painetaan tuossa vasenta ja mennään täältä ominaisuudet ikkunan yläreunassa tänne attribuutti näkyviin kautta ei-kohtaan. Sitten kun ne kaikki kytkimet on valittu, niin sitten voi ton IP-luokan tuosta sammuttaa noin.
Ja sitten kun on useampi kytkin ja valaisin samassa tilassa, niin silloin tarvitaan kirjain tuohon, että mikä on kytkentäryhmä. Eli valittaisiin sitten valaisin ja kytkin samaan aikaan. Ja Eskiakset on 3D, eli nämä 2D-merkit pitää pelkästään, niin täällä on kytkentäryhmä, mihin voisit laittaa kirjaimen, että mikä olisi kyseessä, mutta nyt ei tarvitse kuin siinä vain yksi kytkin. Mutta olohuoneessa tulee sitten useampi kytkin, niin silloin pitää sitten tehdä perusvarustelusta. Tässä makuuhuoneessa puuttuu vielä palovarotin ja se löytyy täältä Telenalta ja pienennetään noin ja tuossa on paloilmoitus ja tää on pinta ja optinen savuilma. Siinä on yleisin tämmöisessä makuuhuoneessa ja sijoitetaan se. Ja näitähän piti olla se alkavaa 64 kohti vähintään yksi. Mutta suositus on se, että joka makuuhuoneessa ja poistumisreitillä on, että se suositus on vähän laajempi. Ja tässäkin mallissa mä noudatan tätä suositusta. Sitten on semmoinen, että 1,5 metriä seinistä ja 20-50 senttiä vähintään valaisimesta. Jos noudattaa koko ajan sitä 1,5 metriä kaikesta, niin silloin niin se täyttyy varmasti. Niin tässä niin ei laiteta ihan tähän kiinni, vaan viedään vähän kauemmaksi. Ja jos joku haluaisi, niin täällä on tämmöisiä sijoitussädejuttuja, jolla voi tehdä sen 1,5 metrin ympyrän tähän, niin sitten näkee, että se ei osu mihinkään. Mä laitan nyt silmämääräisesti sen tähän, eli noiden välineetäisyys nyt on se riittävä vähintään. Sitten toi korkopuoli, se kannattaa varmistaa, että se on oikein, eli tuossa on 2600 ja tuossa 2600. Ja tuoltahan me käytiin se mittaamassa. Mitataan nyt uudestaan vielä, vaikka tuosta laskee etäisyys ja lähimpistesnäpi pois tuossa vasenta ja noin, niin se oli se 2570. Ja tämän voi myös jälkikäteen vaihtaa tästä, eli tosta ja tosta ja 2570 ja tallennetaan väliin. Sen olisi voinut tostakin, mutta epähuomiossa, niin en sitä tullut tehneeksi. Nyt mulla on tämmönen niinku perusvarusteltu makuuhuone, mistä on hyvä lähteä liikkeelle. Ja sitten tähän toiseen huoneeseen on helppo toteuttaa tuommoinen samanlainen. Täällä muissa tiloissa sitten noudatetaan sitä ihan samaa 3 metrin sääntöpuolta. Tuossa keittiössä, niin siinä sitten on vähän oma varustepuolensa, että miten se tuossa toteutetaan. Mutta tälleen niin kuin saadaan tämä makuuhuone puoli kuntoon ja seuraavaksi katsotaan joku toinen tila.